Moi! Tämä on testi. Tehdään laukku. Tässä on Ullakalta saadut tällaiset laukkupohjat. Tätä laukkua ei tarvitse ommella. Riittää vaan, että käyttää liimaa. Tässä on liima tuohon tekstiiliin. Ja tässä on liima tuohon metalliosan liimaamiseen. Sitten tässä on vielä ketju, millä laukku kiinnittää. Ainut ongelma tässä hommassa on se, että millähän sitten tämän laukun päällystäisin. Eli näitä voi käyttää erilaisia pieniä tilkkuja. Ja kun tilkkuja on kerääntynyt, niin nyt on vain mielikuvitus rajana. Otetaanpas. Jos olisin tekemässä häälaukkua, saattaisin käyttää hääpuvusta leikattua palasta. Ja se näyttäisi silloin ehkä jopa tämmöisellä. Olisiko aika kiva? Tai sitten, jos tekisin laukun johonkin juhlapukuun, se voisi näyttää tämmöisellä. Sitten jos tekisin vaikka laukun tyttärelle, se voisi näyttää tälle. Siis tää on ihan mahdottoman sepä. Tai sitten jos mä tekisin laukun, joka sopii mun mekkoon ja myös tyttöjen mekkoon, niin se voisi olla tämmöinen. Niin tai sitten tähän on myös ihana tehdä korkkilaukku. Ja tää olisi tosi makea. Mutta mulla on tälle palalle muutakin käyttöä. Sitten mulla on tässä ollut poronahkavuolta ollut jo pitkän aikaa odottamassa jotain käyttöä. En tiedä, mulle tuli joku hulluus käsityömessulta ja kokeilin, että miltä tää näyttäisi nyt tästä. Mutta nyt kun tästä aikaa on kulunut niin paljon, niin se voi olla, että tää ruskea ei olekaan mun juttu. Mutta siis tää olisi aika mahtava tehdä ihan omia nahkalaukkuja. Eikä tarvitse hommata sitä nahkaneulaa. Mutta aika kiva tulisi näinkin. Hei, mutta nyt pitää miettiä, että millä kankaalla tehdään. Palataan. Moi!